No niin, täällä sitä kovaa vauhtia mennään. Mulla olisi vielä noin 5 minuuttia aikaa mennä tässä, että kiirettä. Että mä yleensä yritän keritä 8:30, kun meneen tästä, niin en tiedä mikä nyt tuli, että rupes kiertää vanha, varmaan ne sakutin eiliset muikut nyt maassa, kun kiertää maassa ihan siihen malliin, että mitä rajaa ei istunnolla olin. Mä terve nuoksettaa ihan saatanasti, kun tuntuu siihen malliin, kun olin vessassa. Noin yli 15 minuuttia sitten, kun meni ainakin mä olin ainakin varttiin istunnolla. Niin tuntuu, että rupee maassa kiertää. En tiedä sitten oliko kahvi sopimatonta vai mikä nyt te on, vai tuleeko ne eiliset muikut nyt ylös. Vai mikä tässä on, kun maassa kiertää siihen malliin. Kyllä kiertää. Olisi ehkä pitänyt samarini ottaa, jos närästää aika saatanasti nyt. Kuka sen tietää, kun närästää, eikä samariini, niin se helpottaisi aika lailla toi samariini. Joo, ei tässä muuta kuin koitetaan mennä sen verran, mitä maha antaa myöden tässä nyt. Me jatkan matkaa näihin kuviin ja näihin tunneihin.